Luoti sellaisessa. No niin, Seppälän Antti. Terveisiä täältä Japaniasta. Ei päästy Antille kovasti onnitteluja. parilainen asia. Ollaan täällä Japanissa eikä päästy sun synttäripileisiin tai synttäritä oli vähän aikaa sitten, niihin ei päästy. Ja sitä on aina ihmetelty, että kuinka voi hiihtäjä aina hymyillä. Se on ikuinen arvotus. Mutta sä oot kuulemma opetellut pelaamaan golfia, niin kyllä siinä niinku hymy hyytyy. Tuollaisellakin hemmolla. Mut hei, ei täältä sen enempää. Me on tehty Marionille lähetin linkin yhteen videoon, minkä mä koostin joskus vuonna Miekka ja Kirves Teikäläisen hiidosta, niin kattokaa se jossain vaiheessa iltaa, jos siltä tuntuu. Mut me lähdetään hiihtohommiin ja juhlikaa huolella.